Munasillaan, munasillaan, kohta kaikki on munasillaan. Munasillaan, munasillaan, kohta kaikki on munasillaan. Pyöri. Joo, tuo on hyvä. Joo. Joo, eli me herra Enorin kanssa. Pahoittelen alkuun tässä näin, kun on ollut pientä lunssaa ja ei näytä toki ole tarttuva millään pois. Mut kyllä tämä tästä. Niin, Enorin kehuu, että sillä on tullut liiassa ploplotuksesta keijan anaalirauhassa tulehdus. Niin. Mun mielestä keuhkoputki ja anaalirauhanen on vähän eri asia, mutta ihan miten herra sen näkee. Etkä taitaa olla keuhkot anaalissakin ja anaalit keuhkossa. Niin, me ajattelin, että me rakennetaan sauna tässä. Mutta me voitais kyllä aluksi tätä expalaa vähän se. Joo, vähän voitais. Vähän taidot ruokas tässä. Otetaan tosta vähän. Vähän expaa, että me joskus päästään sinne endihiästi. Siis... Tässähän on Minecraftiin tullut aika paljon nyt uutta viimeä, kun mä en oo pelannut. Kuolin, se ei oo mitään uutta. No siis siitä on, mä oon pelannut Minecraftia pätkissä. Mä oon viimeksi pelannut joskus kesällä, siitä on ihan älyttömän kauan aikaa. Ja mä en viitti oikeesti huuta, koska porukat nukkuu ja kaikki muu vammaisuus kuuluu. Videosetti. Vittu muuten tää on rumaa tää meidän hykkeli. Niin, oota mä heitän sulle sun kamatta. Mä muistin just tätä. Mä sain ne täältä. Niin, mutta kun mulla on puolet sun kamoista. Ota siitä jousipyssy. Oi. Ota siitä sun kuppaset armorit. Oi, kuppaset. Vivi ja Wagnerit. Jos käyt tätäkin tavaraa vähän sen viemässä, ei oo vitusti kaikki arvokam inventarist. Pörinä niin, kuuluu, missä kaikki on. Niin mullahan on noudus, mutta mä oon nyt sen disablo, että ei tuu kukaan tuota teille pahaa mieli. Niin, ettei ketään se, missä häks? Vittu, tää mun Keitronikki on väänti. Huomenna on ajotuntia kaikkia, vittu meni ikään. No joo, Niin, saadaan se sauna tehtyä, niin pääsee homojengi viettää sitä Kohta Anori on munasi. Ja miksähän Anori laitoi tähän paskaa? Mihin? Ilmanputsari. Ai, ei mulla ole ilmanputsari. Mikä se on? David Brownin lisävaruus. Kuntapas. No, mennään tuota niin... Ruvetaan tekemään sitä saunaa. Aloitetaan taas sitä tyypillistä tyhjentää inventaari, kun armuen varaa, ettei NRA upeloa. Joo, en mä mitään upe. Ei mulla täällä kuin kiveä ja hiekkaa ja puuta ja... Mut voitais tehdä puusläbeistä, että katsotaan... Tehdään jonnekin meren lähelle, ja sit se on silleen... Vanha kunnon räntäsauna. Niin joo, Keijohan päivitti näytön ohjaimen legendaariseen. Ja vanha piti mennä Jussille, mutta se eksyi matkalla, no ei se mitään. Posti kun ei tunnu tietää missään pikkukylä nimeltä Kannus, niin ei kai sitten... Tästä NRA osaa lähettää. NRA on lähettänyt varmasti kaikki oikein kuin 10 kertaa. Orreet. Täällä mun pana täällä paneeni. Eipä mulla mitään orreja ole. Minkä mä sydin? Paskaa. Mä jätetään tätä paskaa nyt nää väliaikaisesti nää kaikki. Aserin välipaikkasysteemit. Sä meidän tää ovikin jossain vaiheessa hiukan nykyaikaista, kun osataan paremmin. Häh, hyvinhän se toimii. No sinänsä joo. Täällähän se Jussi riehumassa saatana.
Kruunat on suoraan sinne, kun violetti kylpäs. Ootapa mäkin enchanttaa itselle. No en mä kyllä enchanttaa näillä elimillä mitään. Oh, niin jos sä kuolit taas, niin sulla ei oo mitään. Niin. Ei mulla mitään. Voitais joskus kyllä vähän se, ettei kuvata ollenkaan. Vähän se kaivella vaatii mua itselle. Niin. Ei siis jotain tollaista. Niin joo, pientä. Tässä ei muuten saakkaan vielä emeraldia. Meidän pitää mennä johonkin uuteen paikkaan. No se voi jo ottaa ensi viikon loppuna sitten, kun mä tuun koulusta ja käydään. Niin, kun ei vittu, mehän tarvitaan puuta siihen. Kuinka meillä puuta? Mulla on 42. No ei raaka. Se heitä mihinkään. Ai raakapuuta. Niin. Siitä saa lautoja aina. Mulla on 64 vielä täällä, ei mitään hätää. Mä en tässä voi liikaa. Mä otan pari kirveenpoikasta mukaan. Mulla on niitäkin kaksi, mutta ihan miten herra haluaa. No, mä en ota varmuuden vuoksi. Mennään tänne päin hakka. Tänne päinhän me istuttiin muistaakseni. Mennään hakkaan sua päähän. Kökkö. Nyt tulee sitä jännää puuhakkausta. Mä voin nopeuttaa tämän tästä kohdasta. Joo. Mä teen tähän pätkän tähän videoon, niin mä muistan mistä nopeuttais. En tiedä. Oiskohan sun hamppusieniäs? Eikö sä tiedä noita isoja sieniä? Joo, kyllä sieniä? Mä tiiin. Näistä tulee pikkusieni. Auta hakkaa. Niin tuu. Autetaan hakkaa. Hakataan nyt käsi, ettei kirvesvauri. Otetaan kirves. Meneekö nopeampaa? En mä usko. Kirvesvauri joutuu sienestä. Menee muuten aika vituisin nopeampaa. Ai jaa, onne. Se oli siinä arseri. Menikö? Mut kukas ihan vitusti. Oi vittu, piti mennä ottaa tykskälläkin päät. Tyhjää vatsaa nyt vituttaa, kun pientä oravaa. Paljon sulla on puuta? Nyt on 64 stäkkiä. Sitten on... Mulla on 3 stäkkiä 64. Joo, tuu tän. Ok. Mä nousin tästä. Oi, siellähän se Jussi painaa menemään. Vanha peari. Täytyy myöntää, että nämä meidän rakennelmat näyttää vai jäkkää. No se toimii se. Ruotin lippu, se kruunaa kaikki. Oho. Vähät. Voin änääri. Änääri. Voin vanha pieno. Jokseks sä nuolete? Joo, totta kai. Olenhan Keijo. Paljon puhuttu... Hyi, ei mitään vitu rotaliaa. Tästä alkaa. Ota siitä vähän rotan. Siin kyllä käydä hakemassa. Kuka ne rotaliaa nyt sai? Arser. Ei kukka. Mihin se tehdään? Tehdään jonnekin meren lähelle tai silleen veden lähelle. No, tässä on suota tuo. Tuom. Tuukse. Tehdään suota kiukkukaupas. Noni, mennään. Mutta mä otan näkka maattista. Mä otan rotalia tästä näin. Vitto. Saada vatsaa sellainen mukava. Siellä oli Pate taas tänään vääntänyt kunnon PR-t videossa. Eikö sä oo kattoo sitä loppuun? En mä oon kattoo muuta kuin joitakin vääntövideoita. Mitä helvetti? Hooperolla on täällä käyttää logia perikä. Se on joku pato ollut näköjään. Se oli se käytiin tota noin... Käytiin pääkallopaikaa. Sit siinä ihan lopus viimeisen sekunnin Passi on se, on se, oi, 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 oi. Hei, mullahan oli se lapio, ei se ole. Oota, mä otan tästä vähän se, että mä saan täytettyä tuota vähän se kauniimman näköiseksi. Joo.
hengitä syvään ja... Ei irto. Tukkosi. Eikö? Joo. Niin joo, täällä on... Mensi justiinsa, että mihin sä oot menossa. Täällä taisi se olla, kun me sitä Clayta silloin hamstroitti. Joo. Niin oli kiu, kun me haettiin Shave. Älä mene sen reikä. Älä mene. Mä onko pillu, saatana? Vähän vaan löysempi. Nam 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 nam. Älä! Hyi! Hyi! Nami nami. Sitten täällä on tää meidän teleporttikin, kun me eksyttiin ensin ihan jonnekin vitu hevon vitu. Onko tuolla aika merta vai? Onko se vaan se eilen? On vittu, ja tässäkin on merta eilen. Onko merta tuolla aika pohjoisessa? Mehän silloin oli. Kerran käytiin... Aika pitkä matka, että meillä on kyllä saunalle, mutta ei se mitään oo. Me keksitään tähän väliin jotain. Tehdään joku kaupunki tai jotain. Hei, onko tuolla muuten saari? Vittu, täällä on kuule saari. Hei! Tuonne missä tänne, tuu tänne, tehdään tänne. Hakataan täältä nää puut vittu. Neuta ku kakka meidän... tuolla on eesä suori. Ei ku... Se on vaan ku laguunin paska. Ihan... Vittu ihan miten vaan. Mennään tänne. Nyt lähti täältä vittu kaikki saatanan ylimääräiset eritteet ja yritteet. Se tunne kuvat saa vähän tähän. Mulla on joo, tähän näin. Kutsuja, niin saa tähän vähän valua. Uut ja kaikki pohjaa. Alue tasa. Tosi rakentajat rakentaa yöllä. Tänne näin. Mutta mä hakkaan vähän puuta täältä. No, vittu, tuu tässä alueella on ihan puuta tarpeeksi, minkä mä tein valoisaksi nyt tortsia. Niin, mutta mä hakkaan kata pois tästä puuta, niin, että... Niin, mutta kun sä oot perseessä. No mihinköhän sä mahoit mennä? Tant, en mä tiedä, ei... Siellä! ...puu tästä pois. Kato, kyrpäs siellä. Otetaan sekin nyt sitten. Kyllä tää toinenkin täytyy, kun tää levittää näköynnöksensä perseeseen poikittain. Mikä toinen? Toi tuolla reunassa. Mä heikähdetään tänne vielä pari tortsia. Mä hakkaan täältä vielä vähän tasaiseksi näitä. Tehdään lapio nyt, kun meillä kerran tavaraa on. Oi perkele, ei meillä ole tuota crafting table mukana. Tehdään sella. Joo. Mikä toi oli? Röykyn poikana. Tiedätkö mikä toi oli? Oksennuksen poikana. Yrjä. Tehdäänkö se silleen, että se osaks vees? Ei, kun tehdään se vaan, että se on jossain... Voitais tehdä se laiturille. Tehdään se tähän, se on vähän korkeampaa. Et... Tästä näin vaikka. Niin, tai sitten tehdään se sille laiturille, että kato osittain veteen. Kato tonne sisälliset puuplänkit ja sellaiset ja... 10 YKK. Joo. Teepäs niitä puuaidan niitä paskoja. Mä näytän millä tehdään. Tee sä, jos sä kerrot nyt... haluat näyttää. Mä teen, rupeaa tekemään tätä saunan pohoja. Vittu, mites niitä tehtiin, saatana? Fensiä, mun mielestä. Okei. Okay. Ostan kangasta. Aha. Herra on kuunnellut vähän liikaa kämpäistä. Ostan kangasta. Onko kuullut se parodiaversio? Ai vittu, että ne vääntää vaan. Ville saattaa äkkiä kattua päättää. Ei se mitään. Ja joku ampuu. Siellä on homo. Ai joo, hei. Oli, että siellä on oikein homo jengi. Skeletori ampu. Mitä vetää pois? Mikä panattiina on? NRY tyypillisesti on tekemättä mistään. Älä niinku NRY on ihan kohta vauhti. Kunhan NRY saa näitä kondomia tästä. Toi kyllä maailman
joku ruumi, ja sitten tätä seinään vielä vähän tuonne kauemmas. Herra ihan tähän miten herra tikkuja. Mä tein vielä ihan reipasta tikkuja. Perseestä poikittaa. Onko se skeleto? Ei kun niin on se. Mutta... liivisen takertuolta. Vittu tapaissa. Mä sanon sulle, että heti nyt te Facebookin kiinni, kun sinä... Se on keli vaan niin se on. Mulla on mese auki, enkä mä siellä kyllä mitään tehtyä. Eiku niin, tolle aidat tulikin. Plop, plop, plop. Pitää mennä vähän Facebookilta koneella. Kirjaa. Aser, robiliika. Vittu kun lentää paska. Tulee väliin se. Anneri vaan paska se. Anneri tekee täällä hommia. Otas tää just toi eri... näköisistä puusta. Tehdäänkö sit just vaikka sajemmehtän puusta, että tää laattia? Miksei? Sajemmehtän homopojat. Vähän rapsuttelee. Jussi rapsuttelee just. Oi kun raavit. Kasseja raavittaa. Närjää paskattaa. Tää talo on porvarimpi, mitä se meidän ensimmäinen talo on, saatana, mitä pelkkä saa. Ihaks tosi. Ei vittu, no joo. Tässä on meni nyt kyllä, no joo. Tää ei tullu merenrantaa lähellekään, mut ei se mitään. Se ne onhan tullu merenrantaa. Sauna. Niin mut, mä ajattelin, että se olis mennyt ihan tonne mereen. Keskelle ihan... Ai, onks täällä homo? Onks täällä homoilla ja miehillä maus?